syövät lihapullia Padasjoella. Ovi on kiinni ja hiusten kuivaaja on yläpuolella kaapissa. Kroisos Pennonen sanoo, että tässä biisissä ei ole mitään järkeä, koska lumikola ja ketsuppi ratsastaa kohti huomisen puolella olevaan perunamuusi puhelinkoppiin. Linnusiemen, puuvillainen käsine ja huomio huutaa. Stanislav, vessan pytty ja jumbo. Ehkä joskus vielä menninkäinen ja pölynimuri ovat kavereita. La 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 la. Oh, oh. Oh, oh. Nyt tämä loppuu, kun eihän tässä ole mitään järkeä. Ovi on kiinni ja hiusten kuivaaja on yläpuolella kaapissa. Kroisos Pennonen sanoo, että tässä biisissä ei ole mitään järkeä, koska lumikola ja ketsuppi ratsastaa kohti huomisen puolella olevaan perunamuusi puhelinkoppiin. Linnusiemen, puuvillainen käsine ja huomio huutaa. Stanislav, vessan pytty ja jumbo. Ehkä joskus vielä menninkäinen ja pölynimuri ovat kavereita. La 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 la. Oh oh. Oh oh. Nyt tämä loppuu, kun eihän tässä ole mitään järkeä. Eihän tässä ole mitään järkeä. Nyt tämä loppuu, eihän tässä ole mitään järkeä.